Lennät Kiinaan iPhonen kanssa, älä odota VPN:n asentamista, koska heti laskeutumishetkellä voi olla jo liian myöhäistä. Vuonna 2017 Apple poisti suuren määrän VPN-sovelluksia Manner-Kiinan App Storesta hallituksen pyynnöstä. Monet suositut VPN-sovellukset eivät edelleenkään ole saatavilla sieltä. Monet VPN-sivustot sekä tutut palvelut kuten Google, YouTube, WhatsApp ja Instagram voivat olla estettyjä tavallisissa Manner-Kiinan verkoissa. Jos sovellus ei ole jo puhelimessasi, ongelman korjaaminen perillä on paljon vaikeampaa. Mutta tässä on hyvä uutinen. On olemassa käytännöllinen vaihtoehto, jolla on dokumentoitu OB-fuskoitu palvelintuki iPhonelle sekä yksi asennusyksityiskohta, jonka matkustajat usein unohtavat. Korjataan tämä ennen lentoa. Seuraavien minuuttien aikana näet, mikä toimii iPhonella, mitä välttää, tarkan 4 askeleen asennuksen ja kuinka testata se ennen matkaa. Huomio, alla olevat linkit ovat affiliate-linkkejä ja saan palkkion ilman lisäkustannuksia sinulle. Siksi näytän rajoitukset ennen suositusta. Miksi Kiina on erityisen hankala iPhone-käyttäjille? App Storen rajoitus ei ole väliaikainen häiriö. Se alkoi vuosia sitten ja Manner-Kiinan kauppa eroaa edelleen muiden alueiden kaupoista. Jos saavut ja etsit käyttämäsi VPN:ää, se ei välttämättä ole saatavilla tai kauppa ei ehkä yhdistä ollenkaan. Yllättävää on, että myös palveluntarjoajan verkkosivusto saattaa olla estetty. Safari ei siis ole luotettava varasuunnitelma. Lisäksi suuri palomuuri käyttää useita tunnistustekniikoita, kuten liikenneanalyysiä ja syväpaketin tarkistusta, tunnistaakseen ja häiritäkseen VPN-liikenteen kaavoja. Normaalilta näyttävä VPN-yhteys voi siksi epäonnistua, vaikka sovellus itsessään aukeaisi oikein. Viesti on yksinkertainen. Asenna, kirjaudu sisään ja testaa kaikki ennen lentoa. On myös Apple ID-alueen kiertotapa ja näytän missä kohtaa se tulee asennuksen aikana. Nyt, minkä VPN:ään sinun pitäisi valita? Tässä minun on oltava rehellinen, koska luotettavuus Kiinassa voi vaihdella verkon, kaupungin ja jopa viikon mukaan. Yksikään kuluttaja VPN ei voi rehellisesti luvata 100% onnistumista suuren palomuurin takana. Palvelu voi olla erinomainen yksityisyyden kannalta muualla ja silti epäluotettava rajoitetussa Mannermaan verkossa. Joten mikä parantaa mahdollisuuksia? Obfuskaatio muuttaa yhteyden näkyvää muotoa, jolloin sitä on vaikeampi erottaa tavallisesta salatusta verkkoliikenteestä. Se ei tee yhteydestä näkymätöntä, mutta poistaa ilmeisiä signaaleja, joihin sensori voi kohdistua. NordVPN on yksi vaihtoehto, sillä sen sovellukset sisältävät protokollia rajoittaville verkoille ja OBE-fuskoituja palvelimia. Nordin tukiopas dokumentoi samat erikoispalvelimet ja OBE-fuskoidun reitin sekä Androidille että iOS:lle. iPhonen sovelluksessa on myös Kill Switch, ja yhtiön lokittomuusväitteitä on tarkasteltu useissa riippumattomissa auditoinneissa. Tämä on merkki hyödyllisestä valmistautumisesta, ei takuu siitä, että jokainen hotelli, lentokenttä tai mobiiliverkko toimii yhteistyössä. Laitan nykyisen tarjouksen alle ja näytän tarkan asetuksen hetken kuluttua. Ennen kuin lähdet, 2 rehellistä varoitusta. Ensinnäkin, suurin tallenteessa näytetty alennus on jopa 76% 2 vuoden suunnitelmasta ja kaappatussa tarjouksessa on 4 lisäkuukautta. Aloitushinta on matala, mutta suunnitelma uusiutuu korkeammalla hinnalla ensimmäisen kauden jälkeen, joten aseta muistutus, kuten minkä tahansa tilauksen kohdalla. NordVPN mainostaa myös 30 päivän rahanpalautustakuuta, joka antaa sinulle aikaa asentaa ja testata palvelu julkaistujen palautusehtoja noudattaen. Toiseksi, laillinen puoli. Kiina rajoittaa luvattomien VPN-ien käyttöä, ja viralliset raportit kuvaavat valvontaa epätasaisena eikä olemattomana. Matkailijoiden tulisi tarkistaa paikalliset säännöt, välttää arkaluonteista toimintaa ja ymmärtää, että palautustakuu ei poista juridisia tai yhteysriskejä. Älä panikoi, mutta älä myöskään pidä tilannetta riskittömänä. Okei, valmistelu. Yleisin virhe on odottaa saapumiseen asti, jolloin lataussivu tai ensimmäinen kirjautuminen saattaa jo olla estetty. Varmistetaan, että sinulle ei käy niin. Tässä koko valmistelu 4 vaiheessa. Vaihe 1, ja tämä on tärkein. Lataa ja asenna sovellus kotona, kun internetyhteys ja sovelluskauppa ovat vielä auki. Ihmiset odottavat, laskeutuvat Kiinaan ja huomaavat, että tarvittava sovellus tai sivu ei enää aukea. Vaihe 2. Luo tili, kirjaudu sisään ja varmista, että pääset 2-vaiheisessa tunnistuksessa tarvittavaan sähköpostiin tai sovellukseen.
Vahva salasana ei riitä, jos toinen tekijä on sidottu palveluun, joka ei aukea perillä. Vaihe 3. Avaa NordVPN-sovelluksessa erikoispalvelimet ja valitse hämärretty. Tämä reitti on suunniteltu rajoittaville verkoille piilottamalla VPN-käytön tavallisimmat merkit. Vaihe 4. Valitse saatavilla oleva hämärretty sijainti lähialueelta, kuten Hongkong tai Singapore, kun ne ovat tarjolla. Lyhyempi reitti on usein nopeampi, mikä vaikuttaa karttoihin, puheluihin ja suoratoistoon. Nopea huomio Apple-tilistä. Maan tai alueen vaihtaminen voi vaatia tilausten peruuttamista, jäljellä olevan saldon käyttämistä ja uuden alueen maksutavan lisäämistä. Siksi sovelluksen asentaminen ennen matkaa on yleensä siistimpää kuin kaupan alueen vaihtaminen lentokentällä. Testaa sitten koko prosessi kotona. Avaa sovellus, yhdistä, lataa useita sivustoja ja varmista, että yhteyden uudelleen muodostaminen toimii. Tässä esitelty sovellus on NordVPN ja ensimmäinen alla oleva linkki avaa nykyisen tarjouksen. Vedetään siis yhteen. Tiedät, miksi iPhone jää loukkuun? Alueelliset sovellusrajoitukset, estetyt sivustot ja havaittavissa oleva VPN-liikenne. Tiedät, miksi hämäys on tärkeää, eikä yhtään palvelua pidä markkinoida taattuna Kiinan sisällä. Tiedät nelivaiheisen asennuksen, mukaan lukien erikoispalvelimien polun ja Apple-tilin mutkikkuuden. Ja tiedät tarjoukseen, uusimiseen, palautuksiin ja laillisiin varoituksiin liittyvät seikat ennen ostoa. Yksi asia on vielä jäljellä ja se pitää hoitaa ennen lentoa. Tässä siis on vuorosi. Älä odota, että seisot kiinalaisella lentokentällä iPhonessi kanssa, joka ei pääse lataussivulle tai kirjautumiseen. Asenna ja testaa NordVPN nyt, kun käytössäsi on normaalit sovelluskaupat ja internet. Tarjouksessa on jopa noin 76% alennus ja 4 lisäkuukautta 2 vuoden paketissa. Tarjoukset vaihtelevat, joten tarkista kassasivu ennen maksamista. 30 päivän rahat takaisin. Takuu antaa selkeän testausikkunan NordVPN VPN ehtojen mukaisesti. Affiliate-linkki on kiinnitetty kuvaukseen ja ylimpään kommenttiin, ja sen pitäisi avata nykyinen tarjous suoraan. Asenna se ennen lentoa. Tuleva sinä kiittää. Turvallista matkaa ja pidä tarvitsemasi sovellukset valmiina ennen kuin lentokone lähtee. Olen linkannut Kiinan matkailusovellukset videoni tähän.